No nyt me ei enää puhu mitään. Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt lähti lähetys kyllä liian aikaisin, eli piti aloittaa vasta 15 yli, mutta menköön nyt sitten tämän kerran. Mikä siinä sen kummallista. Joo. Pieni hetki vaan, tässä on säätelyä vielä. Mites tämä nyt lipsahti tämä lähetys liian aikaisin eetteriin? Katsotaan tuosta vähän muokataan vielä. Muokataan vielä tätä ja menikö tämä nyt ihan oikein? Katsotaan nyt, miten tämä toimii. Muuten piti tehdä tästä ennakkoilmoitus, mutta tämä nyt epäonnistui. Misäs tämä nyt on tuossa? Tämä päivä on vähän tämmöistä, sanotaanko hektistä. Käydään lisää kohta läpi sitä, mutta mukavaa sunnuntaita. Kuitenkin on täällä 8 katsojaa, vaikka lähti vähän varkain tämä lähetys tänne eetteriin niin sanotusti. Joo. Tämmöistä tämä on. Misäs mun puhelin oli? Tossa. Ai niin, voi olla tuoltakin laittaa. Pieni hetki vaan, mitä tästä pieni säätöjä tää nyt. Joo, katsotaan onnistuuko tämäkään. Joo, jalkapallo on eilen pelattu kovasti ja Paraguay on yllättävän kova vai onko sitten ollut Ranska huono? Tästäkö se Ranskan alamäki alkaa sitten? Niin katsotaan tuolta vähän tilanteita. Nyt mä en ehtinyt valmistautua. 8. on näköjään Rautarunnari ja kärjessä yllättäen Kirkkonummen Hurjat edelleen. Mutta tänäänhän pelit toki jatkuu. Pieni hetki, mä ajan aivan juomista. No niin, nyt hain juomaa ja mulla on jäänyt vielä tätä Tuoppi kotikaljaa, niin otetaanpa tästä sitten Jano juomaksi vähän Tuoppi kotikaljaa. No en jaksanut jalkapalloa katsoa kyllä viime yönä, että ekan jakson katoin, mutta sitten mä ajattelin, että ei siinä
Se oli huonoa peli muuten kaiken kaikkiaan mun mielestä toi Ranskan ja Paraguayn välinen peli. Mutta joo, pelithän aina vaan vaikeutuu, kun mennään pitemmälle. Sehän on selkeä juttu. Ja tänään sitten on vastakkain Brasilia ja Norja, mutta sekin alkaa vasta 11. Että kyllä noi on raskaita nämä ajat, kun nämä on öisiä aikoja. Portugali ja Espanja tulee huomenna 10. Että se on nyt pakko katsoa, vaikka se tulee vähän myöhempään. Pakko katseleminen on siinä. Tuossa oli jotain juttua, että tuon Ranska-pelissä niin oli jotain tappelun tynkää ja tuomari arvosteltu ja muuta. Ja niin se kai kuuluu. Pelit muuttuu kiihkeämmäksi koko ajan, kun pelit etenee. Eikä ole sinänsä mikään ihme, että jos siellä vähän käydään käsiksi ja muuta, että siinä on just Paraguay ja Ranska, mitkä molemmat on niin semmoisia vähän joukkueita, jotka herkästi lähtee mukaan noihin yhteenottoon. Timpurilla on päiväsauna lämpimässä. Tänään on ollut ihan lämmin ilma tuossa ulkonakin. Joo, yllätyslive, extra live on pyydetty tänään, että jos mä laitan päivällä, niin nyt laitoin sitten. Eihän tässä mitään ihmeellistä, niin kuin enässä ikinä on, mutta pyörälenki oot vetässy. Montas kilometriä oli? Äläkä laita Lapin lisää siihen kilometrimäärään. Kotkossakin taitaa samat lämpötilat ollut kuin täällä sivistyksen parissa, mä luulisin vähän. Ei tässä Suomessakaan hirveitä timpurita 40 kilometriä. Ei uskota timpuri Nyt ei kyllä timpuri uskota. Sä oot koneella tullut eilen illalla, sä oot 6 lähtenyt sieltä koneella ja olet joskus illalla ollut kotona, että sä olisit nyt käynyt 40 kilometriä vetään pyörällä, niin nyt ei timpuri uskota tätä kyllä. Kymmenen olisi kuulottanut, sekin on vähän niin kuin naakun, sekin on aika pitkä matka kyllä. Timprosen pakko se on usko. Mikäs pakko se on uskoa? 40 kilometriä on kuitenkin semmoinen matka, mitä ei ihan käy huvikseen aamusta vetäsemässä. Sehän olisi melkein sitten jo Raaheen ja takaisin se 40 kilsaa. No ei ihan, mutta kuitenkin aika lähellä. Riippuu vähän mistä lähtee, mihin tulee. Tai toisaalta jos pohtisi sen niin, että Helsingistä lähtisi pyörällä, niin Hyvinkäälle. Ai sähköpyörällä, joo, no se on eri juttu sitten. Sähköpyörällä, mutta on se siltikin pitkä matka 40 kilometriä. Joo, mä ajattelin, että sä vedät tavallisen fillarilla, niin kyllähän tuo 40 kilometriä on ihan mahdoton matka aamusta vetää, jos ei sitä tee koko ajan. Onhan näitä timpuri veti 40 kilometriä leukorepussa. Joo. Timpurilla oli Norjan ruokakassi ja leuko toisella puolella. No joo. Mutta tuo sähköpyörä on kyllä varmaan semmoinen, että se antaa vähän jeesiä siinä, mutta on tuo 40 kilometriä aika pitkä matka. Kauan sulla meni timpuri tuohon reissuun? Kauanko kesti ajaa? Kyllä mäkin yhtä aikaa mietin
sähköpyörää. Timpurissa 2 tuntia. Jos me lasketaan, että polkupyörän maksimivauhti on 15 kilometriä tunnissa, toki siinä voi itse vähän lisätä, niin siinähän täytyy olla kohtuullisen kova vauhtikin sitten jo. Ei ole tullut katsottua nyt lämpötilaa ulkona ja ja 20 kilometriä keskinopeus, joo. On se mahdollista, joo, kyllä sähköpyörällä, mutta et se kyllä tavallisella mankelilla olisi sitä vetänyt, että tuntuisi aika hurjalta aamusta vetää sitä 40 kilometriä. Tämä on normipyörä. Mutta siinä on sitten akkukin ollut jo finaalissa. Niin. Mä olin aikoinaan töissä tuolla Vantaalla tuolla Hakkilassa, niin siellä oli Renlundin varasto, niin siellä oli yksi äijä, mikä tuli joka päivä Keravalta Hakkilaan polkupyörällä, aamulla pyörällä ja illalla takaisin. Ja se söi melkein vaan rehuja, että se oli niin sanottu vegetaristityylinen ruokailu. Ainakin siellä, mitä mä näin, niin siitäkin, jos miettii sieltä, mistä se lähti Keravalta ja tuonne Hakkilaan, siitäkin tulee varmaan se 40 kilsaa aikaa liike. No ei ihan 40, 30 ehkä, mutta kuitenkin joku aamu ja ilta se veti sen lenkin, niin kyllä mä ihmettelin silloin, että miten se pystyy vetämään. Normipyörällä se veti. Silloin ne muovikipot, missä se oli lounas, vaikka siellä oli ylhäällä lounas tuo ruokapaikassa, mutta se söi jotain näitä vegeruokia, kasviksia ja muita. Morjesta vaan, Katja. Hyvää iltapäivää. Mulla livahti tämä lähetys, vajastin sitä, niin painoin vahingossa, että aloitan live, niin mä nyt annoin mennä sitten, mä alkanut uudestaan sitä tekemään, kun ei tässä nyt mitään isoja asioita ole, tai me vielä tiedä, lähetys on alussa. Mun tekisi mieli kertoa teille yksi asia, mutta mä en tiedä uskallanko mä kertoa. Tai siis mulla on lupa, että mä saan kertoa, mutta mä en tiedä viittiinkö mä kertoa. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Timpurilla on 2000 euron sähköri välillä podjet ilman sähköä, mutta mäissä käytät tietysti, sehän on ihan loogista. Katja sanoi, että oli pakko ottaa notosta, kun yö tuli valot, oli ihan peli. Onneksi rottajoukko hävisi. Eikä ne kaikki horot kyllä. Tämä on tämmöistä meidän huumoria ja ei sitä ymmärrä semmoinen, joka ei ymmärtä. Ymmärtäjät ymmärtää. Kerppöset jaksoitko juosta karkuun, ilmeisesti kun molemmat silmät yhä auki. Muistahan Kerppeni se, että mä olin laiturilla, mä en ollut vedessä. Eli mä juoksin äkkiä autolle ja sieltä pyyhe ja kuivat vaatteet, niin tunnekuoho oli jo laantunut, mutta Vuono Hasan hyvä oli ja Katja saisi nähdä, miten synttäriltä sä sitten saat. Mutta mä oon kuule niin epäluuloinen luonne, että mua on pirun vaikea yllättää, että siinä on se ero. Mutta tässä oli Kerppeni arvasi tuosta aloituskuvakkeesta. Se oli kyllä hyvin oivallettu, joo. Hyvinkin ton tyylinen tilanne. Ja se oli tuossa siihen aikaan, ei ollut paljon porukkaa. Oikeastaan ei siellä ollut ollenkaan porukkaa tuolla rannoilla, niin se oli ihan hyvä. Timpurset kyllä nautti saunasta, kun Norjassa ei päästy lauantaina saunaan uimahallille. Kerppösä toi piristää vaan. Kyllä se näin kuumalla on ihan hyvä. Timpuri nyt myymään saunoja Norjaan, Timpuri.
Onko Norjassa uimahallissa sauna? Eikö tuo vähän suomalaisten juttu? Bodenissa, niin onko siellä saunaa? Ei varmaan kuntosalillakaan kyllä tuo Norjassa ole. Se ei ole oikein norjalainen juttu. Että mä oon itsekin asunut Norjassa, niin ei kyllä sillä tavalla ole ollut saunoja siellä. Tai ainakaan, tai olihan siellä turkkilaisia saunoja, mutta sä et varmaan tarkoita turkkilaista saunaa. Borealas oli uimahallissa, joo. Kyllä ne on jo aika yleisiä, mutta saunat on harvemmin. Suomessahan se on normaali, että uimahallissa on sauna. Mutta ei se nyt noissa muissa maissa sillä tavalla. Tosin Espanjassakin nykyisin löytyy aika monesta. Mä en tiedä kyllä löytyykö sieltä uimahallista saunaa, mutta kuntosalilla nyt ainakin on Espanjassa jo saunoja. Katja, saunoja on myyty pitkin maailmaa, Jenkkeihin ja Japaniin. Kyllä ne uppoo vaikka minne, kun saavat hännän päästä kiinni. Timpari sanoo, että Fauskebaadet. Joo, onko se norjalaisen saunan nimi vai? Mutta tosiaan pitää muistaa, että mä olin 80-luvun puolivälissä Norjassa aikoinaan, asuin ja olin töissä, niin. Se oli vähän erilainen paikka silloin, niin kuin oli Suomikin 80-luvulla aivan eri kaupunki. Siis Helsinkikin oli täysin eri kaupunki 80-luvulla kuin mitä se on nyt. Siinä on hyvin vähän samaa siihen, jos vertaa kyllä. Ratikat nyt kulkee, mutta nekään ei kulje enää samoja reittejä kuin siihen aikaan. Ja joo, on se Helsinki muuttunut ihan älyttömästi kanssa. Ja jos miettii joku Tikkurila, niin sehän ei ole enää sama kaupunki, mikä se oli esimerkiksi 80-luvulla, 70-luvulla, niin se on täysin eri. Eli Tikkurilassa oli se asemarakennus, se on rakennettu 1800-luvulla, mutta siinä Tikkurilan keskustaan oli se kapea katu siinä, mikä meni siihen kaupungin talolle. Siinä oli Tikkurilan keskusta. Ja nyt mä en tiedä, onko se juna-asema nyt se keskusta, taitaa olla. Katja sanoo, että Helsinki on tosiaan mennyt pilalle, samoin Vantaa. En mä nyt tiedä sitten, jos puhutaan rakentamisesta, Katja, että onko se mennyt pilalle. Mun mielestä, niin kun mä kävin siinä Helsingissä, niin tuo ratikkakin meni Simonkatuun sinne ylös. Eli se aikoinaan se ei mennyt kyllä. Niin siitä kääntyi ja meni, niin mun mielestä siinä pääsi hyvin liikkuun niin kuin Helsingissä eri puolelle. Ja kyllähän niin kuin Helsingissä niitä palveluita on. Ja mun mielestä hienoa nyt, että pääsee ratikalla tuonne Korkeasaareen. Mun mielestä se on hyvä uudistus. Mua on aina tympinyt mennä Korkeasaareen ja kävellä sieltä se pitkä matka ja sen sillan yli, niin siinä puutuu jo mennessä. Nyt pääsee ratikalla suoraan Korkeasaareen, se on hieno juttu kyllä. Timbrosat Espoo on mukavaa aluetta, niin se on pelkkää mettäähän se Espoo. On siellä vissiin pari taloakin, mutta se on ihan mettää ollut aina. Pekka on saanut parhaat löylyt yhdessä laivassa, missä siellä se Timmi sauna paksu höyryputki meni läpi höyrytilan, siihen vettä päälle heitettiin. Mikäs sittenkin parhaan sitten? Kyllä mä sanoisin, että kotona tehdyt saunat on parhaat, kun itse lämmittää saunan. Tai sähkösaunakin on hyvä, kun osaa vain sitä vettä käyttää sillä tavalla, ettei sauna pääse kuumenemaan liikaa. Eli monesti sähkösauna vedetään päälle ja sitten se antaa huiput on päällä, kun tullaan saunoon, niin sehän on epämiellyttävää. Kun puusaunassa se pikkuhiljaa se lämpö tulee, niin se on miellyttävämpää se lämpö. Eli sähkösaunassa on hyvän, kun ei päästä ihan täysille sitä, vaan muistelee heittää vettä ja sitten voi vaikka väliin pistää kiissaunan. Katja sanoo, että ei koko Espoo, sielläkin pilattu alueita. Pekka sanoo, että jos se putki olisi haljoilta, olisi tullut paha jälki. Kyllä varmaan olisi. Timpoiset kosteet löydyt on parhaat ja ne saa sähkösaunassa, kun pistää aina väliin kiinni sen sähkösaunan, niin eikä päästä liian kuumaksi sitä.
Eli se, että kun verrataan puusaunaa ja sähkösaunaa, niin ne on ihan yhtä hyviä kyllä. Että se on vain lämmittäjästä kiinni. Katja sanoi, että savusauna on parhautta. Mökit oli ennen, mutta nyt on muutettu puusaunoksi, mutta on vielä se savusauna haju. No mikä siellä on hyvä? Kauhea käry siellä. Mustat seinät ja persen noessa, kun siellä sauno on, niin mikä siinä on hienoa? Savusaunaa mä en ole ikinä ymmärtänyt. Karmea käry ja takapuoli mustana ja niin edespäin. Ja naama noessa. Eihän siinä ole mitään järkeä. Se on järjetön toi. Sitten peseytyminenkin on mitä on. Timprysat on ikinä vastuksia täysille. Puoliväli on hyvä. Mulla on aina puoliväli suurin piirtein, joo. Ja sitten sekin menee joskus kuumaksi. Mä pistän väli pois sen ja sitten jos mä oon pitemmän aikaa, mä laitan uudestaan päälle, niin kyllä aika hyvät saunan. Kerppensä ilmanvaihto saunassa on se juttu, kuten eräs perämereläinen tubettaja asian totesi. Joo, varsinkin sen jälkeen, kun on saunonut, se ilmanvaihto on tärkeä, mutta kyllähän se tietysti muutenkin on joo. Timpurin puusauna on paras. Millä perusteella, Timpuri? Sähkösaunassa on ihan yhtä kosteet löydyt, kun osaa käyttää sitä kun osaa käyttää sitä kiukaan säätönuppia, niin on ihan yhtä hyvät löydyt saa. Katja sanoi, että siinä on kanssa lämmittävä, sitä pitäisi lämmittää 4 tuntia, heittää häkälöylyä, niin ei siellä mitään käryjä ole. No kyllähän se aina haisee. Justhan sä itse sanoit tuossa, että vanha haju oli, savusauna haju oli edelleen, vaikka oli muutettu puusaunaksi. Niin huomaa, että Katja ei ole nyt nukkunut oikein. Älä rähjää, Katja, nyt siellä. Mutta niin, nämä on tämmöisiä meidän ihmisen juurtuneita käsityksiä, mutta mä oon itse käynyt savusaunassa ja mun mielestä se haisi pahalle ja oli huono. Katja sanoi, että haju ei ole sama kuin käry. No kyllä se aika lähelle kuule on sama asia. Jos mietitään, että meinaat se käry tarkoittaa aina niin kuin akuuttia tuoksua, että palaminen on käynnissä. Mutta jos sä sanot jollekin kaverille, että mulla on hajua tuosta asiasta tai mulla on käryä tuosta asiasta, niin ajatus on aivan sama. Ei mitään eroa. Kerppeni on Katjan kanssa samassa bändissä. Savusauna on sauna ykkönen. Tiipurissa, että savusauna palaa helposti. Mä luulen, että se on tämmöinen juttu tässä savusaunassa, että vaikka sitä entisakkana tehtiin pienissä torpissa, niin nykypäivänä tuo savusauna se on niin iso. Ja niin kuin tuossa Katja sanoi, että 4 tuntia lämmitetään, niin lämpö on niin kuin tullut tasaisesti siihen huoneeseen. Se voi olla näinkin. Eli se vaikuttaa, että se tunne on sitten erilainen, että monesti esimerkiksi ulkona, vaikka sanotaan syksyllä tai talvella ulkona on niin puusauna ja se lämmittää, niin lauteen alustat on aina kylmiä. Eli se lämpö ei mene tasaisesti siellä. Eli se Katja varmaan tarkoittaa, että savusaunassa se lämpö kiertää sitten tasaisemmin koko saunan. Eli lämpö on tasaisempaa. Muutenhan tuossa ei mitään logiikkaa. Päivää DG:llekin. Timpusat norskit ei käy saunassa edes uimahallissa. Muuten mulla on teille toinenkin mielenkiintoinen juttu, eikä tämä yllätys tänään mikä oli. Mielenkiintoinen juttu, kun Mä kattelin eilen YouTubea tuossa, kun mä odottelin jalkapallopeliä. Sitten sieltä tuli tämmöinen Fintoppi-kanava, ja se kertoi niin se kertoi tästä simulaatioteoriasta, eli me elämme simulaatiomaailmassa, eli voimme hyppää toiseen tilanteeseen niin kuin tietämättämme.
Eli sanotaan nyt, jos timpurille tulee tieviitta, tuossa lukee Norja ja tuossa lukee Oulu, niin se hetki, kun timpuri päättää, kumpaan se menee, niin se periaatteessa on päättänyt myöskin toisen suunnan, mikä ei sitten ole jäänyt vahvaksi tässä hänen nykyisessä elämässään tai mikä hän näkee. Mutta periaatteessa timpuri menee molempiin suuntiin samaan aikaan. Eli liittyy tähän simulaatioteoriaan, eli ihminen tekee jatkuvasti muutoksia, eli elää koko ajan eri maailmoissa. Niin tuohon liittyen, niin se oli semmoinen juttu, jos olette katsonut tuon James Bondin, missä oli tämä rautahammas, tämä konna, millä oli rautahampaat, ja sitten se siinä yhdessä elokuvassa niin näytti niitä rautahampaita, ja siinä oli semmoinen nuori nainen, niin se nainen näytti omia, ja ne oli myöskin rautahampaat, ja he sitten lähtivät siitä tilanteesta käsi kädessä, mutta nyt kun sitä asiaa on spekuloitu jälkikäteen, niin sitä naisella ei olekaan metallihampaat. Eli me kaikki ajatellaan, että sillä oli metallihampaat, mutta sitten sillä ei ollutkaan. Miten te tästä sanotte? Se oli kyllä outo juttu sinänsä. Pitääkö se paikkansa? Mä itse rupesin muistaa, että kyllä siinä naisella oli ne rautahampaat, mutta Katja, mitäs mietit tästä asiasta, että meillä olisi niin kuin tähän meidän nykyhetkeen ei ole jäänytkään sitten sitä tallentumaa sen naisen rautahampaasta. Meillä on joku toinen tallentuma täällä sitten. Timpurit 3 viikon ikäisenä käynyt Oslossa, niin runnari painanut jo Oslon pankkia 86 kesä. Kyllä, näin on timpuri. Siellä on päästelty menemään pitkin Osloa silloin jo. Timpuri on mennyt runnarin jalanjäljissä Oslo. Joo. Se oli kyllä omanlaisensa elämän kokemus, että mä majoittauduin sinne ylös sinne leirintäalueelle sinne aluksi, mutta sinne vuorelle, mutta sitten kun menin tuohon hommaan pääsin, niin sitten mä olin siellä Lilleströmin parakin. Katja, sä oot niin, toi kaikki on mahdollista. Niin ja yhtä hyvin se voi olla, että se ei ole mahdollista, että sehän se hankala puoli just on. Timpuri Norja on mukava paikka, mutta Timpuri Norja on vähän kallis vaan, mutta lähdemmekö tänään tähän keskusteluun ollenkaan vai pidetäänkö välirauha tässä hintakeskustelussa, kun sullakin on kuitenkin tullut Suomeen ja sulla on rehvitkin tiedossa, niin pidetäänkö me nyt välirauha tässä hintakeskustelussa ja jatketaan sitten uusin panoksiin, kun olet lomailusi viettänyt. Joo, ei puhuta. Jatketaan sitten, kun olet rentoutunut. Välirauha, joo, kyllä. Katsotaan, pitääkö tämä yhtä hyvin kuin tuo Israelin ja Palestiinan välinen, tai Iranin ja USA välinen rauha. Tai miksei Venäjä ja Ukrainakin. Katsotaan, tarkkailemme tilannetta. Mutta joo, se oli tuo simulaatioteoria, mihin mä en itse niin sillä tavalla sen kummemmin mieti sitä, että onko se mahdollista. Mun mielestä kaikki on mahdollista, kun me elämme maailmassa ja maailmankaikkeudessa, mistä emme oikeasti tiedä yhtään mitään. Jos niin kuin olisi ulkopuolinen tarkkailija ja näkisi tämän nykyisen maailman, niin sanoisi, että ei tuommoinen ole mahdollista. Että täällä niin kuin on tämmöinen pallo, vuosimiljoonia pyörii suhkot rauhallisesti ja sitten täällä elää ihmisiä, jotka käyttää tietokoneet, lentää lentokoneella ja autolla ja niin edespäin. Tiimurset pitää, me ollaan runnarin kanssa herrasmiehiä. Kyllä, näin on. Näin se pitää paikkansa. Mutta mietin tuossa niinku semmoista asiaa, kun oli tuo simulaatioteoria ja tämmöinen, että jos on asioita menneisyydessä, mitkä niinku muuttuukin sitten meidän mielestä toiseksi. Me olemme eri simulaatioon hypänneet vahingossa tai tarkoitukseen, miten vaan. Eli periaatteessa Katja tässä keskustelee täällä, niin se voi toisessa simulaatiossa olla vaikka jossain ulkomailla kiipeämässä vuorilla. Eli tälleen kun miettii, niin sittenhän me voidaan ajatella, jos meidän historia pystyy muuttumaan tässä simulaatiossa, niin esimerkiksi jos
rupeaa tiukasti miettimään, että löysi torstaina 4 tonnia rahaa ja on pistänyt sen tuonne kaappiin piiloon ja miettii sitä joka päivä, siellä se on nyt en koske, niin tuleeko se sinne, ilmestyykö se sitten kuukauden kuluttua sinne kaappiin? Jos sen kokee, että semmoinen kokemus on ollut aikaisemmin, niin muuttuuko tämä simulaatio siinä kohtaa? Tämä on mun mielestä mielenkiintoinen asiakas. Ja nyt siellä osa katsoo ja miettii, että onkohan toi ihan sekaisin. No, totta kai on, eikä siihen epäselvä. Mutta näitä on kiva pohdiskella kyllä näin. Katja sanoo, onko timpuri Suomessa? Ja Katja sanoo niin, ainakin lehdistö väärin, se mitä tahtoo meidän menneen, se onkin heidän mielestään ihan erilaista. Niin, mutta jos ne elää Katja vähän toisessa simulaatiossa kuitenkin, siinä rajalla. Kyllä joskus tuntuu siltä, kun jos me kuuntelemme poliitikkojen puhetta, niin toinen selittää sille, että nyt on kesä, niin toinen rupeaa väittämään, että miksi väitit, että nyt on syksy. Eli niin kuin, joko ne ei kuule toisiinsa, ei ymmärrä, tai ne elää eri simulaatiossa. Eli voihan se olla, että se poliitikko on kuullut, että nyt on syksy, vaikka toisessa simulaatiossa on sanottu, että nyt on kesä. Eli tämä on myös yksi juttu, että miten poliitikot voi niin väärin kuulla, ammattipoliitikot. Ja voiko ne tarkoituksella kuulla väärin? Tiimurset 4 000 euroa on jo takataskussa joka hetkellä. Joo, Timpuri, se on viikonloppu ja tili tuli, tili meni. Mutta joo, jos te mietitte, että minkä takia mä pohdin tämmöisiä asioita, niin lähinnä sen takia, että minua kiinnostaa joku sanotaanko joku tämmöinen skifi-juttu, mutta sitten mä aina myöskin kyseenalaistan niitä, koska ne on liikaa epäkohtia aina. Ja tuossa eilen tuli katsottua myöskin yksi aiheeseen liittyvä elokuva, mutta nämä on näitä. Ja tosiaan, kun me elämme semmoisessa maailmankaikkeudessa, mistä me emme tiedä yhtään mitään, eli ei tiedä tutkijat eikä tiedetä mekään. Eli saattaa jotain yksittäisiä juttuja olla, että me nähdään, että tuossa on kivi ja tiedetään, että joku on sen kiveksi nimennyt, mutta siihen se sitten jääkin. Eli mä katsoin myöskin yhden tuommoisen jutun, mitä mä oon itsekin miettinyt, että aikaa ei ole olemassa edes. Että aikahan on ihmisen keksimä määritelmä. Eli käytännössä tuolla maailmassa ei ole mitään aikaa. Vaikka toi Einstein puhuu aikaa avaruudesta, mutta hän tarkoittaa vain sitä sillä, että miten mitataan avaruutta. Eli hänen mielestä aika-avaruus voi kaareutua tai muuta, mutta sinänsä se voi olla ihan normaali avaruuden toimenpide, että sillä ei ole mitään tekemistä ajan kanssa. Kaitissa nythän sinua näkyy Michaelin, niin katso Wolof of Money-sarjaa. Siinä on aika hurjaa kanssa. Wolof of Money. Mihin se liittyy se sarja? Mä oon vähän huono katsoa noita sarjoja ja elokuvia, kun niissä on aina ne tyhmät rakkausjutut. Tuossakin oli eilen elokuva, mikä oli muuten ihan kiinnostava, mutta alussa ensimmäiset 10-15 minuuttia meni tähän parisuhdehommaan, mikä on niin nähty ja muuta, mikä ei nyt siinä nyt mitään uutta. Elokuvassa tehdään kiinnostavaa, että ekana otetaan vaatteet pois ja sitten sitä nyhertämistä on se 10-15 minuuttia elokuva alusta, mikä on yleensä täysin turhaa juonen kannalta. Ja sitten taas lopussa on ne loppujeesustelut ja se on samanlaista turhaa settiä. Että elokuvasta voisi poistaa eka 15 minuuttia, viimeiset 15 minuuttia, niin ihan hyvin katsottava voisi olla.
DG:llä on polvi taas ihan saatana kipeä. Timpuri kattonut kelloa. Sehän voi olla kuule rantaroleksi tai ranta-ameksikin. Katja, sä oot siihen, mitä kaikki voi tapahtua, kun raha on tärkeintä siinä, kun menee parisuhteet, eli ei se ole sitä parisuhdejuttua. Ei vaan puhun elokuvista yleensä, että 10-15 minuuttia alkuun, niin ihan turhaa settiä lopussa sama, että ne kun jättäisi pois, niin. Se on vähän sama, jos te katsotte jotain Agatha Christien elokuvaa tai Hercule Poirot, niin niissäkin on semmoinen juttu, että siellä helvetisti tulee nimiä, jaaritellaan sitä, tätä ja sitten siinä on naurentavinta juttu aina näissä, että se rikollinen tunnustaa lopussa. Eli oikeassa elämässä rikolliset ei tunnusta, vaikka ne jää kiinni, niin edelleen ne ei ole syyllisiä, mutta noissa salapoliisitarinoissa rikollinen kertoo sitten koko tarinan juonen, mikä mun mielestä, jos tehdään rikoselokuva, niin se pitäisi katsojalle selvitä siinä ohjelman aikana, että miten kuka on syyllinen ja niin edes. Katsoja voisi itse sen todeta, mutta nythän se menee sillä tavalla, että joku Hercule Poirot, niin siinä annetaan paljon kaiken näköistä tietoa ja Agatha Christie, ja lopussa sitten syyllinen kertoo, että miten tämä meni. Eli se on noissa monissa tuommoisissa niin kuin salapoliisisarjoissa vastaamissa ongelma, että rikollinen sitten tunnustaa lopussa, miten tämä meni, kun katsojan pitäisi itse pystyä oivaltamaan. Eli Agatha Christie näkee joltain tippuu joku tippa jonnekin, niin sillä perusteella löytyy syyllinen. No mä en ota noihin värijuttuihin kyllä kantaa, se on vähän semmoista. Semmoista. Ai Amex pankkikortti, ja mulla se on kello. Ei Timpuri köyhät tiedä tämmöisiä, hei. Mä ajattelin, että tarkoitat kelloa. Timpuri, sä uskoo tuon perseestä ja se väri. Mä oon samaa mieltä, että ihmisen värillä on merkitystä, vaan näillä aatteilla ja uskonnoilla, niillä on paljon enemmän merkitystä. Ja miten niin kun kasvatetaan ja kulttuuri, nämä siihen vaikuttaa. Eli kulttuurit vaikuttaa. Miten ihmiset käyttäytyy, se on ihan selkeä juttu. Koska ihminen on laumaeläin, jos laumalla on oikeanlaiset säännöt, niin se käyttäytyy suurin piirtein oikealla lailla. Paitsi ei se kyllä vaikuta nykypäivänä, jos me puhutaan tämmöistä tavallisesta ihmisestä, niin sehän vie vessapaperit AP sieltä ja sotkee ja rikkoo kaikki paikat. Että kyllä tässä nykyajan, siis länsimaisessakin kulttuurissa on jotain mennyt pahasti pieleen. Ja sitten yksi asia, mikä minua oikeasti ärsyttää, ärsyttää, se on ehkä väärä sana, mutta kuitenkin, että mitä mä oon miettinyt, että miksi on näin, niin nämä graffitin tekijät, että mitä noilla päällä liikkuu päässä. Eli kun tulee jonnekin joku uusi seinä ja muuta, niin siihen käytetään vetää koukeroita, missä ei ole mitään järkeä. Piirtäisi edes kirkkoveneitä, niin mä jotenkin hyväksyisin sen, että jotain haetaan sillä, mutta piirretään jotain ihme koukeroita. Kaikki hienot rakennukset ja Pispalassa toi silta on nyt suljettu yöajalta, kun siellä on niin paljon ilkivaltaa. Että mikä tuossa on niin se pointti? Että onko se kivempi kiertää sitten kaukaa se reitti, kun mennä suoraan? Ilman uskontoja maailma olisi parempi vai olisiko? En usko sitä. Kyllä ne uskonnot on myöskin rauhoittanut maailmaa. Mä luulen näin.
Mutta se on sama juttu kuin kaikessa, että mikään ei ole täydellistä. Temu. Kutiahtoi selkäni Temulla vedetään. Mullakin on yksi paketti tulossa Temussa, pitäisi vaan kerkeä hakemaan. Tai viittiin hakea, ei ole nyt osunut reitille, ei tässä niin kiire ole. Mutta mä ajattelin, että mä tilaan taas seuraavan paketin Temusta ja nythän tulee se 3 euron maksu, niin katsotaan miten se hintoihin vaikuttaa. Kate, sä oot niin joo, se uusi Raffitin teki Arhimäki fanittaa, onko se jäänyt kehityksessä? No vissiin, kun sekin asuu hitaskämpässä niillä tuloilla. Joo, toi Raffitien tekeminen on kyllä, sehän on ilkivaltaa. Eli jos noissa olisi joku hienoja kuvioita ja joku juttu, mutta että tulee jonnekin joku aita, niin äkkiä käydään koukerot vetää. Ja ei niistä saa selvää, kuka ne on vetänyt. Miettikää nyt, jos tulee tämmöinen valkoinen seinä ja siinä lukee Timpuri vas here, niin sen ymmärtää heti, että Timpuri on käynyt siinä. Niin siinä on joku logiikka. Mutta kun tehdään joku S ja semmoinen ties mikä koukero, niin eihän siitä mitään tiedä. Ja voi olla, että nykypäivän ihmiset ei sitä kirkkovenettä enää sillä tavalla ymmärrä, jos se piirretään. En tiedä. Nykypäivän ihminen luulee sitä varmaan koppakuoriaiseksi sitä kirkkovenettä. Voi olla näinkin. Johan sanoi, että runari, kun olet ollut ulkomailla töissä, niin mitkä asiat on erilaisia ulkomaisessa työkulttuurissa täällä Suomessa, mitkä on niiden ero? Katsos Johan, sehän on semmoinen juttu, että mä olin Oslon pankilla töissä, mä olin suomalaisella firmalla ja ne kaikki porukka, mikä siinä oli sen firman kautta, oli niin kuin melkein kaikki, ketä siinä työyhteisössä oli. Ja oululaisia oli nämä heput ja aika iso osa oli raumalaisia ja sitten siellä oli niin kuin Helsingistä oli minä ja muutama muukin ja sitten oli Pohjanmaalta oli pari. Siinä se melkein oli se työyhteisö, että en tiedä oliko se nyt mitään ihmeellistä eroa. Ainut oli se, että 10 tuntia päivässä joka päivä ja kellokortin leimaus oli tärkein. Eli mä en ollut millään norjalaisella firmalla enkä Norjan rekisterissä. Ihan suomalainen firma oli ja Suomen rekisteri, niin kuin Timpurikin taitaa olla. Eli en tiedä norjalaisesta työkulttuurista yhtään mitään. Joskus tuli kyllä tosiaan siellä, kun pankin kellarissa meni, tuli porukkaa, joilla oli kypärät pääse puhua norjaa, mutta en mä siitä sen kummempaa osaa sanoa. Timpuset pidä sen Norjan kiljussa, ei tarvitse maksaa veroja siitä. Katja, sä oot silloin nuoruudessa Rekola asemalla tehtiin oikeasti ne graffit ja jopa isä silloin vastusti niiden poistamista. Ei mulla mitään veronumeroa oli, että se oli sillä tavalla, että mä olin siellä yhdessä ruokapaikassa, mä oon kertonut sen monta kertaa jo, ja sitten kun menin sinne työjohtaja Juttusille ja hän sanoi, että huomen töihin, ja sitten mä kävin näiden jotka pyöritti sitä hommaa siellä, niin ne löi tonnin kottia heti alkuun. Eli siinä on kaikki, mitä niin kuin kirjallisia toimenpiteitä tehtiin. Eli siellä oli niin kuin käteismaksuja tonnin 1000 kruunua ensimmäisenä päivänä kottia, että siitä se lähti. Ja sitten kämppä oli siellä Lilleströmissä. Mä en muista, menikö siitä joku vuokra, sit mikä vähennettiin. Taisi olla niin. Vuonnahan sanoi, erosko oululaiset vastaan suomalaiset. Mitä? Siis ne oululaisethan ei ollut siellä työmaalla, ne oli siinä niin johtajan tehtävistä, en mä osaa sanoa. Mutta raumalaiset kyllä eros. Raumalaiset oli kyllä erilaisia. Joo. Ensinnäkin niiden puheesta ei saanut mitään selvää ja muuten, mutta ei siinä nyt isompia ongelmia kyllä ollut kuitenkaan. Samanlaisia juntturoita ne on niin kuin muutkin. Puhe vaan on vähän omituista.
Katja, sä oot monelle käynyt kylmät kuin Viron kylmässä olevilla autoilla eilen ja kuvittelee, että riittääkö firma Virossa. Joo. Mutta pitää muistaa se, että tuo paikka, missä mä olin, niin siellä oli paljon semmoisia niin kuin Suomesta karanneita, millä oli Suomessa haku päällä. Ja ne oli tullut Norjaan ja sitten tuo työpaikka tosiaan oli semmoinen, missä maksettiin käteisellä. Että sekin vähän vaikutti kyllä siihen työyhteisöön ja asuinyhteisöön, että ei ollut mitään pyhäkouluporukkaa ne, jotka siellä oli. Eli mulla toki ei ollut mitään hakuja päällä, että mä joudun sattumalta sinne, mutta aika monella oli tämmöistä porukkaa, mitä siellä on vieläkin Ruotsissa ja Norjassa. Ja nyt varsinkin on Fuengirilloissa, missä on Suomessa haku päällä ja ne tulee niin kuin vähän karkuun sitä hommaa. Toi oli yksi semmoinen paikka, missä niitä oli jonkun verran. Eikä siellä koira kyllä perään haukkunut, että se on vaan näin. Silloin muuten esimerkiksi siihen aikoin, nyt ihan samana vuonna, mutta kuitenkin, niin se Kike Elomaan mies, mikä sitä oli, niin se myöskin piti Norjassa jotain firmaa ja sinne suomalaisia meni töihin. No onko se Kimmo Elomaa? Niin esimerkiksi tuossa Helsingissä siellä Elannon vieressä oli se työllisyystoimisto, mikä se nyt, työvoimatoimisto. Haapaniemen työvoimatoimisto, kun se nyt nimeltään oli. Niin siellä esimerkiksi oli ilmoitus tuonne Kimmo Elomaan hommiin tuonne Norjaan. Ja mä otinkin sinne yhteyttä, mutta mä en muista mistä se jäi sitten kiinni. Eli mä en mennyt. Palkka oli ihan hyvä ja mitähän siinä oli sitten, niin mä en sitten sinne mennyt. Mutta mä olin aikaisemmin, oli se oululaisten firmassa ja siitä oli jo vähän kokemusta. Olikohan se niin, että ei mulla ollut sit rahaa lähteä sinne Norjaan? Se saattoi olla näin. Katja on monella kokeillut kylmät kuin niin joo. Timpurilla on aina haku päällä verottajasta. Niin. Katja, niin porukka kuvittelee, että Espanjassa voi piileskellä, ei voi, siellä on KRP-yksikkö. Kyllähän siellä voi piilotella, mutta se riippuu, että sitten ei voi mennä julkisesti, että ei tuolla Espanjassakaan niitä papereita pahemmin kysellä, että kyllä siellä pystyy, jos on rahaa, niin pystyy kyllä piilottelemaan. Mutta sitten kun rahat vähenee, niin sitten se vaikeutuu. Timpurit Norjasta ei ne lähde hakemaan. Ei kai verottaja lähde mistään hakemaan. Että jos sulla menee verot ulosottoon, niin ei siitä lähdetä mihin hakemaan. Eli onko se timpuri sillä tavalla, kun me mennään johonkin kauppaan, niin siellä on urheilijoiden kuvia, että osta nyt tätä ja tätä tuotetta, niin Tullissa on timpuri ja Jetron kuvaan tuossa Tullilla taulut, että oletko nähnyt näitä miehiä? DG, sä oot Kimmolla oli paljon hommia Ruotsissa, joo. Kerppesät Kimmolla oli myös rakennusbisnes Ruotsissa, jotain verotussotkia oli siellä. Siis nimenomaan noihin rakennushommiin se oli silloin, kun oli työvoimatoimistossa se lappu. Ja mä soitinkin kyllä ja juttelin hänen kanssaan, mutta mä en muista, mistä se jäi kiinni. Siitä on niin paljon aikaa. Niin se voi olla, että mulla ei yksinkertaisesti ollut silloin rahaa lähteä sinne Norjaan. Pekka Vesa, että aikoinaan Suomesta merimiehet sellaisia norjalaislaivassa paljonkin. Mutta olihan se kokemus sielläkin olla Oslossa töissä. En mä nyt hirveitä aikoja ole, mä en muista yhtään miten mä olin. Mä olin kuitenkin jonkun sen aikaa siellä ja sitten mä lensin sieltä Suomeen ja sitten mä lensin takaisin ja sitten tulin pois sieltä maitojunalla niin sanotusti, että se into loppui sitten olla siellä. Kesällähän se menee ok, mutta kun rupeaa syksy tulee ja muuta, niin ei 10-tuntiset päivät ole kyllä mukavia. Kattisoiti ja Jetrokin pyörittää ihan näkyvää bisnestä Espanjassa. Tosin se työntekijä sanoi, että ei ukkoa näkynyt.
Niin. Sehän riippuu Katja siitä, kenen nimet on papereissa. Ei se sen kummallisempaa. Mutta onhan se selkeä, että kun jää paljon noita veroja, niin 5 vuodessa ne vanhenee kai. Miten Timpurilla veroverot vähenee? Onko se 5 vuotta vai miten se? Olisi Timpuri lähti saunaan. Tässä olisi just heitetty löylyä sulle, niin nyt sä lähdet saunaan. Kerpensä jetillä ei kauan juhlat jatkuu, alko maistuu siinä määrin. Joo, se on kyllä totta. Mä oon vähän samaa miettinyt, että kun ei ole kuitenkaan nuori mies. Mutta tietysti jos on vuosien kokemus, niin sittenhän se sitten. Mutta jätillä ei taida olla urheilutaustaa. Esimerkiksi Nykänen oli jakso ryypätä, kun sillä oli urheilijan tausta. DG sanoo, että 12 tuntia päivässä se on se juttu. Miten mä muistan, että se olisi ollut 10 tuntia, mutta mä voin kyllä muistaa väärin. Ei kun oli se varmaan 12 tuntia muuta. Kun me lähdettiin ennen 7, olisiko ollut joskus 6:30, 6 jälkeen kuitenkin Lilleströmistä ja 7 oltiin siellä. Niin olisiko se kuitenkin leimattu kortit ilta 5 eikä 7? Ei vitsi, mä en muista. 10 tuntia jotenkin mulle tulee mieleen, mutta siitä on aikaa. Katja, verovelossa on se, että nostetaan se esiin, niin alkaa taas se 5 vuotta. Ei mene niin, Katja, kyllä. Verovelat vanhenee. Kyllä verovelat vanhenee, niissä ei tehdä nostoa, paitsi jos sitten saat jotain ulosmitattua. Eli jos Katjalla on vaikka 5 000 verovelkaa, etkä maksa mitään, mutta jos ne saa viimeisen vuoden aikana sulta vaikka 500 lyhennystä, niin sitten se aika taas niin kuin lisääntyy. Eli tämä on se juttu. Mutta jos ei ne saa mitään ulosmitattua eikä muuta, niin verovelka menee 5 vuodessa pois. Ainakin ennen oli näin. Timpurille tuli 3000 kruunua päivässä. Mutta onko se 0 pois, että Suomen 300 € sitten? Vai miten Norjan kruunun tilanne on tällä hetkellä? Kysytäänpä teko. Näin mä muistan ainakin se ennen oli, että 5 vuodessa ne happani noin verovelat. Ai. Missä ajassa verovelat vanhenee? Verovelat vanhentuvat pääsääntöisesti 5 vuodessa sitä seuranneen vuoden alusta, jona vero on määrätty tai maksuun pantu. Tämä vanhentumisaika on lopullinen, eli sitä ei voi katkaista. Niin Katja, se on lopullinen, se vanhentumisaika, sitä ei voi katkaista. Eli ei pitänyt Katja nyt paikkaansa. Jos verottaja saa vietyä velalliselta osan rahoista, niin alkaako tuo 5 vuotta siitä uudestaan? Ei ala. Verovelan 5 vuoden vanhentumisaika on ehdoton, eikä se ala alusta ulosmittauksen tai osittaisen maksun takia. Velka vanhentuu alkuperäisen aikataulun mukaan, vaikka verottaja saisi perittyä siitä osan. Joo, eli 5 vuotta se vanhenee. Katja sanoi tuohon, ja näin on, verovelka se vanhenee 5 vuodessa. Mutta jos petoksesta saa tuomion, niin sehän ei sitten vanhene. Se on eri juttu. Mutta pelkkä verovelka, niin 5 vuotta. Niin kyllä silloin kannattaa lähteä tuonne Fuhenkirjolaan 5 vuodeksi, ottaa vähän aurinkoa.
Katja, miten hän saisi palkasta jätetty verot maksamaan? Niin. Koska Timpurilla tuli se verovilkka niska? Onko se jo pakoillut sitä vuoden ajan vai milloin sulle tuli tämä verovelka? Vai onko se semmoinen, että sitten jatkuvasti se lisääntyy? Kerppeli sanoi, että Jeti on tehnyt veropetoksen. Joo, se on eri juttu varmaan sitten, mutta siinäkin ne velat ei sinänsä vanhene, mutta se veropetoksen sanktiot, ne ei vanhene. Verovelkahan vanhene, mutta veropetoksen sanktiot ei vanhene. Katja sanoi, että no, ehkä tuen tätä yhteiskuntaa. Toki olisi kiva, kun sitä rahaa ei syydettä turhuuksi. Sehän on aina syydetty turhuuksi. Sehän on sen verotuksen idea, että otetaan ihmiset rahat ja työnnetään jonnekin pois niiden ulottuvilta. Sillähän tämä yhteiskunta pyörii. Nöyrästi mennään aamulla töihin, kun Mites jos toi verovelka on hankittu veropetoksella, niin vanheneeko se verovelka kuitenkin? Kyllä, verovelka vanhentuu silloinkin, kun sen taustalla on veropetos. Rikos ja siitä seurannut verovelka ovat kuitenkin kaksi eri asiaa, joiden vanhentumisajat poikkeavat toisistaan. Verovelka vanhentuu yleensä lopullisesti 5 vuodessa määräämistä seuraavan vuoden alusta, eikä tätä vanhentumista voi katkaista. Jos veropetoksesta kuitenkin tuomitaan vankeutta tai yhdyskuntapalvelusta ja kyse on rikoperusteisesta korvausvelasta, vanhentumisaika voi pidentyä 20 vuoteen tuomion antamisesta. Veropetos rikoksena. Rikosoikeudellinen syyteoikeus vanhenee teon vakavuudesta riippuen 2, 5 tai 10 vuodessa. Törkeä veropetos. Joo, eli se kestää pitempään, jos on törkeä veropetos. Eikö se ollut Jetrolla törkeä veropetos? Niin silloin se on se 10 vuotta. Jopa jossain tapauksessa 20 vuoteen, niin kyllä Jetro tietysti on julkis, niin se on 2 vuoden jälkeen kuivilla. Joo, törkeä veroperus oli 2-10, joissain tapauksessa 20, mutta Jetro on julkisen henkilö, niin kyllä se tuossa 5 vuodella selviää. Törkeyshän tulee siitä velan määrästä. Mutta mä en tiedä sitten, jos ei maksa veroja, niin meneekö se... No jos on kirjanpidot ja kunnossa ja ei vaan maksa, niin sitten se on pelkkä verovelka. Kerppeni, sä oot väärässä. Verovelka ei pysty ulosottominen. Mä juuri lueteltiin tekoälyllä, niin ulosottoviranomainen ei pysty katkaisemaan vanhenemista. Eli se ei onnistu. 5 vuotta se on, jos on normi. Ei pysty ulosottomies. Mä just kysyin siltä, että jos maksaa vaikka osan, niin silti se vanhenemisaika on sama. Eemeli, sä Paragua ei vaan riittänyt. No Ranska oli odoton kova Englannin puolella edelleen. Mun mielestä Ranska oli aika surkea, pelasi kyllä huonosti. Vai mitä, Katja? Kai sä myönnät, että Ranska oli kyllä aika huono tuossa pelissä, kaiken kaikkiaan. Ei ollut mikään erityisen loistavaa peliä. Katja sanoi, ja Jetro otti pattiin, että hänen pitäisi mennä yhteiskuntapalveluun. Mutta Jetrohan voi päästä kaupungin kiinteistöjä välittää. Katja, sä oot sellainen duuninteko, he yrittäjät käy.
Emeli hänes roosteti huuhkajia. Joo, Kerppeni, juurihan ne aiheet tuossa luettiin, että normaali veropetos vanhenee, tai siis verovelka vanhenee 5 vuodessa ja sitten veropetoksella on eri sanktiot. Mutta itse verovelka aina vanhenee siinä 5 vuodessa. Emeli sanoi, että etistä uusi Teemu Pukki. Tuo Emeli on taas sekaisin näin sunnuntai. Se sekoittaa nyt Jetro juustetit ja jalkapallot ja Teemu Pukit. Miten sä Emeli ootkin aina näin pihalla, että eihän nuo asiat liity tuohon millään tavalla. Runden mielestä Paraguay pelasi sikaa ja Katti sanoi, että kunnon sikoja ole. Katja sanoi niitä rottaporukaksi, että nämä on kovia sanoja. Emelin suosikkijoukkue, että Katja sanoi rottaporukas ja Runde sanoi sijoiksi niitä. Niin mitä se Emeli tykkää siitä? Rundesta pääsika oli kunnon kusipää rottien rotta. Kuka se muuten oli? Ei se ainakaan Almiro ollut. Mutta ei tuossa ekalla puoliajalla ainakaan mitään sellaista. Sen mä katsoin, mutta sitten mä en jaksanut katsoa. Mun mielestä se oli tylsä pelaaja. Ranska pelasi huonosti. Eli jotenkin tuntui, että ei se Ranska edes yrittänyt tehdä maali. Luottiko se siihen? Kerppi sanoo, että verohallinnon saatavat ja muut velat säilyvät perinnässä pitkään, sillä vanhentusaika lasketaan alusta aina, kun velkaa peritään, sitä muistutetaan. Lisäksi ei ole Kerppi, niin juurihan mä luin sulle täältä. Verovelka, se menee 5 vuodessa, vähenee verovelka pois, vaikka sitä välin lyhentäisikin. Eli tuolla on noin, mutta Jetrollahan on törkeä veropetos, on eri asia. Mutta normi verovelka, niin se loppuu 5 vuodessa, lyhennettiin sitä tai ei, eikä sitä pysty muuttamaan sitä aikaa. Katja, että onneksi kukaan ei loukkaantunut vakavasti. Rundes on Ranskan pelaajat sentään tyylikkäitä. Kerppi sanoo vanhenneista pitkistä, että osa velosta on palautu takaisin. Ei pidä Kerppeni paikkaansa, juurihan mä luin, että säännöt on tuossa muuttunut. Se on aina 5 vuotta verovelka vähenee, jos sitä lyhentää tai ulosottomies ottaa siitä, niin se ei ala uudestaan, vaan se on se 5 vuotta. Jos puhutaan pelkästään verovelasta, mutta sitten on eri asia, noin veropetos, niin siinä on pitempi aika. Voipa Kerppeni uudestaan kyseessä vaikka tekoälyltä. Mähän äsken kuuntelin tuossa tekoälysanon. Ei jatku, usko nyt Kerppeni perkele. Ei jatku. Se on kertaperinnällä 5 vuotta on verovelka, mutta veropetosasiat on erikseen. Ja et muista nyt, että 2 eri asiaa, mistä puhutaan. Ja veropetoksessa on vanhemmisaika on jo pitempi. Jopa 20 vuotta. Mutta ei se ala Kerppeni uudestaan, vaan se on kertalaakista 5 vuotta. Lyhennettiin tai ei. Mikä on sinänsä ihan hyvä ratkaisu, koska meillä on semmoisiakin verovelallisia, jotka ei omaa syytään välttämättä joudu edes verovelalliseksi. Esimerkiksi meillä on yrittäjiä, jotka tekee työtä ihan niin kuin kuuluukin ja maksaa veronsa niin kuin kuuluukin, niin joskus voi olla, että firmoja menee konkurssiin ja sitten yrittäjä ei pysty maksamaan sen takia verojaan, kun ei saanut velkojaan. Eli tämmöisiäkin on paljon. Emeli sanoo, että harmittaa eilen ylipäänsä ei ollut Kanadalla mitään mahdollisuuksia. Marokko vei kuin litran mittaan. Paitsi Emeli, että otteli alkuaikana Kanada oli aika hyvää settiä. Eli periaatteessa se Kanadan yksi paikka, missä meni läpi ja olisi syöttänyt siihen Davidille viereen ja se olisi Minkä takia se Kerppeni väität, kun mä just äsken kysyin tuon tekoälyt, niin kuin itse tiesinkin jo. Ei se vanhene siitä verovelka, se on 5 vuotta, usko nyt perkele. Miksi sä väität tuommoista, kun sä voit tarkistaa se tästä? Ei pidä paikkaansa. Miten verovelka vanhenee? Piteneekö se, jos sitä välillä muistutetaan tai sitä peritään välissä?
Vielä vuonna 2026 Suomessa verovelka vanhenee pääsääntöisesti 5 vuoden kuluttua sitä seuranneen kalenterivuoden alusta, jona vero on määrätty kuuntele, tai maksuun Kerppeni. pantu. Verovelan vanhentumisaika on ehdoton. Juu. Tämä tarkoittaa sitä, Siinä kuulit, Kerppeni, verovelan vanhenemisaika on ehdoton. Sä sekoitat vähän asioita, mutta otapa nyt vähän selvää. Äläkä väitä tuommoista asiaa, missä sä oot ihan pian. Runde sanoo, että Englannin peli ei taida jaksaa, kun tulee 3 aikaa yöllä. Emeli luottaa Englantiin. Emeli, sä luotit Paraguayhin ja mihin muuhun? Sä oot Hollantiin ja eikö usko yhtään horju. Siirtyi sitten Emeli Espanjan kannattajaksi, niin sulla olisi paljon helpompaa. Aina tulisi voittoja ja jatkoon menoja. Emeli toivoo, Englanti pelki, niin. Sitten sä unohdat kaikki parhaat joukkueet sieltä. Brasilia, Espanja, ehkä Ranska voi lukea siitä. Jos Emelin toiveet toteutus, niin tämä loppuottelu olisi ollut Paraguay ja Ecuador olisi ollut loppuottelussa. Englanti bronssilla ja mikä sulla se yksi maa vielä oli? Cap Verde 4. Tiimur saa eka jäähy saunasta ja verottaja asuu naapurissa lämmittää kateellisena sähkösauna. Oi saatana sen. Ja sähkösaunaa uskovat, mehän olemme tämmöistä luontoa säästävää porukkaa. Katja sanoo, ja Paraguay ei onneksi ansainnut muuta kuin tuomarin tutkinnan. Ai helvetti, nyt muuten yksi asia tuli tässä vielä mieleen. Minusta meinasi tänään tulla vegetaristi. Paha tilanne. Oli lähellä, etten muuttunut vegetaristiksi. Hyvin lähellä oli. Eli kun kävin tuossa McDonaldsissa syömässä kanaprapin, niin mä katsoin siitä listasta kanaprappia, sitten oli, mikä se nyt oli sitten se mauste siinä. Ja vieressä oli myöskin kanaprappi, mutta se oli joku vegaaniversio. Mä ajattelin, että toihan voisi olla hyvä. Ja meinasin painaa sitä, mutta en painanut. Pienestä oli kiinni. Eli meinasin tuolla vegetaarinen kanarappi. Mitä helvettiä se yleensäkin voi olla? Miten voi olla vegaaninen kanarappi? En tiedä. En meinannut, Katja, enää. Mä olin piltemässä ja mä sanoin, että lihapiirakka 2 nakilla ja sitten tämä lihaversio. Mä sanoin siellä kyllä sitten jo. Siinä olisi kyllä ollut vegenakitkin, mutta tuossa mäkkärissä meinasi käydä vahinkoa. Katsotaan, onko täällä. Ai Katja sanoi, että McDonald's on käynyt halal-teurasta. Onko näin? Onko se näin? Mutta ainakaan vekkiä, joo. Tässä hei, kun lukee tätä listaa, niin tässä lukee M-Wrap El Maco Chicken ja sitten McWrap El Maco Vecchie ja aivan samanlainen paketti tai samantuntuinen. Eli tuossa olisi tullut sitten
vegaaniversio. Ei se ollutkaan kanarappi, mutta sieltä mä hain tämän listan. Se on siinä vieressä. Eli MC Wrap El Maco Vecchia. Molemmat oli El Maco. Mä otin El Macolla. No ei tässä makkarassa, mennään nyt näissä kanoissa, eli kanarapeissa. Katsotaan mitä tässä on. 583 kaloria on tuossa vege-versiosta. Kasvispihvi, mikähän se sitten on? Joo, kyllä se totta, että Mäkkäri on parempi kuin toi Hesburger, selkeästi. Tortilla tulee Puolasta. Kasvispihvi tulee Espanjasta. Hydrotoitu vehnäproteiini, rypsiöljy, vehnäjauho, vesi, maissijauho, bambukuitu, stabilointiaine, metyylyselluloosa, tapilotärkkelys, sitten luontaiset aromit, mallastettu ohra, maltotekstriini. Eli toi on siis vehnäohra, maissi, bambukuitu tuote. Ja onko McDonald's Suomessa siirtynyt käyttämään halal-lihaa? Suomen McDonald'sin tuotteet eivät ole halal-sertifioituja. Ketjun mukaan osa heidän käyttämästään kananlihasta saattaa tulla teurastamoilta, joissa noudatetaan halal-menetelmiä aina EU-lainsäädännön mukaisesti tainnuttamalla, mutta lopputuotteita ei myydä tai markkinoida halal-ruokana. Eli siis Mäkkärissä ei voi olla halal-kanan tuotteita. Osa McDonald'sin käyttämästä broilerilihasta voi olla peräisin halal-teurastetuista kanoista, aina ennen teurastusta tainnutetuista, mutta ravintoloissa tuotteita ei käsitellä erillään muista raaka-aineista. Täydellistä halal-takuuta ei siis ole. Eli tässä Katja kerrotaan, että ne on tainnutettu ennen sitä halal-käsittelyä. Toisin sanoen, silloinhan se ei ole sama asia enää ollenkaan. Entäpä sitten näissä pihveissä, onko näissä halal-teurastusta? Ei ole. Suomen McDonald'sin naudanlihapihvit tulevat pääosin suomalaisilta ja pohjoismaisilta tiloilta, kuten HKS-kansilta, eikä niiden teurastuksessa käytetä halal-menetelmiä. Halal-menetelmät ovat liittyneet ainoastaan osaan ketjun käyttämästä tuontikanasta, ei lainkaan naudanlihaan. No mikä on Hesburgerin vastaava tilanne? Hesburgerin tuotteet eivät ole halal-sertifioituja. Ketju käyttää naudan- ja sianlihatuotteissaan kotimaista tai virolaista lihaa, jota ei ole halal-teurastettu. Kanatuotteiden osalta Hesburger hankkii lihaa myös ulkomailta, kuten Puolasta ja Saksasta, joten osassa broilerin lihaa tausta voi olla samanlainen kuin McDonald'silla, mutta ravintoloissa ei ole erillistä halal-käsittelyä. Eli se on ihan sama sitten tuo Hesburgerissa, Katja, että samalta linjalta kanat tulee sielläkin. Kerpeässä, jos on pakko käydä normirillillä ja sieltä löytyy kunnon tavara, nämä hampurilaisketjut täynnä samaa roskaa. Mutta niinhän noi on noi normigrillit, sieltähän ne tukusta hakee ne tavaran. Eli mehän käytiin tuossa viimeksi läpi jo, että nehän käyttää ihan samoja tukkuja, mitä muutkin liikkeet käyttää. Et ei noille nakkikioskeille ja hampurilaispaikoille, ei niillä ole mitään ihan erillistä tuotelinjaa. Ne tulee noista tukuista,
halvinta pihvilihaa, mitä saa, ja halvimpaa makkaraa. Että näin se vaan on. Onhan meillä tämä yksikin kuopiolainen kikkaaja ravintolan pitäjä, mikä kertoo, että siellä on niin hyvät raaka-aineet ja ne hakee kuitenkin Prismasta aika usein niitä tuotteita. Että näin se menee. Suomessa voidaan puhua paljon, mutta kyllä se grillikioskikin hakee Tukusta ne tuotteet, ja Tukussa on kaikissa melkein sitä samaa, mitä on muualla. Kysytään tästä vielä. Meneekö Suomessa toimiviin tukkuliikkeihin tätä halal-käsiteltyä kananlihaa? Kyllä menee. Suomessa toimivat elintarviketukkuliikkeet, kuten Kespro, Metrotukku ja erikoistukut, myyvät halal-sertifioitua kananlihaa. Sitä tuodaan pääasiassa ulkomailta, mutta myös osa kotimaisesta broilerin tuotannosta täyttää tietyt halal-vaatimukset, sillä Suomessa teurastettavat linnut ja eläimet aina esinukutetaan tai tajutetaan ennen verenvodatusta lain mukaisesti. Joo, eli nämä myy ihan nämä elintarviketukut samaa tavaraa. Että, Kerppeni sanoo, että hampurilasketjut lämmittää valmiita annot, jotka lojuu valmiina pitkän aikaa. Se on vaan semmoinen juttu, että se kaikki tekee näin, koska ei sitä tuoreutta Suomessa voi edes olla. Että ei meidän tuotantoketjut ole semmoisia, että pystyisi. Mietipä nyt joku pikkupaikkakunnan grilli, niin meinaako sinne, että sinne tuoda aamusta tuoreet tavarat ja illalla viedään pois, että kyllä ne joutuu ne pakasteena osa nostaa sinnekin. Eli aika paljon sielläkin on sinänsä valmiina tuotteita noissa grilleissä. Valmiinahan ne pihvit tulee sinne, suoraan haetaan metrotukusta sinne pihvit ja monet muut tavarat, että ei siinä hirveätä eroa kuitenkaan ole. Kerppeli sanoi, että autorillilla ole hampurilaiset valmiina, mutta ne pihvit on valmiina. Eli niitähän ei tehdä siinä jauhelihasta, vaan ne on valmiiksi puristettuja pihvejä. Nekin. Ja makkara on ihan sama metrotukkujen näiden, ja mitä näitä oli, niin sama makkara. Ja periaatteessa kun miettii niitä tukun, niitä hampurilaisleipiä, niin nekin on siellä ihan samalla pakattu ja odottaa käyttöä, ettei nekään uunituoreita ole. En ole missään tukussa nähnyt pullanpaistopistettä, en missään, eikä niitä varmaan olekaan. Eli jos Kerppeni mietitte, että se hampurilaisleipä tulee valmiina ja pihvi tulee valmiina, niin sehän vaan lämmitetään, ei siinä sen kummempaa. Katja sanoo, että mitäs toi tekoäly tainnutetaan ennen teurastusta, ei ole halal pystynyt olemaan. Niin, mutta en mä tiedä noista, Katja, kyllä. Kerppeli sanoo, että McDonald's on koko hampurilainen valmiina, se lämmitetään valmiiksi. No ei kyllä ole. Eli kyllä ne niin kuin erikseen se pihvi lämmitetään siinä parilalla. Eihän hampurilaisessa edes ole lämmin se leipä. Sehän on viileä tai huoneen lämpöinen. Siis oikeasti tuossa mäkkärin hampurilaisessa eihän siinä ole kuin lämmin se pihvi, eikä sekään kyllä aina, mutta sehän on annut lämmin osa tuossa. Eli kyllä se kootaan siellä mäkkärissä, ei sitä panna kylmänä lämpiämään. Ja sen tiedätte, jotka itse teette ruokaa, niin se on mahdotonta, että jos lihaa ja leipää lämmität samaan aikaan, niin sehän ei toimi millään tavalla. Eli ei ole valmiina hampurilainen, ne erikseen lämmitetään se leipä ja pihvi, kuten tehdään pikkuruokapaikoissa. Et sama asia siinä. Ainut tietysti mäkkäri, se toimenpide on paljon nopeampaa, kun ne tekee samalla. Pelkästään yksi työntekijä tekee siinä linjastossa ja toinen ottaa ne ja yksi laskuttaa, eli se tekee sen nopeuden. Siinä on monta työntekijää. Grillissä taas työntekijä tekee ne kaikki toimenpiteet. Katja sanoo, että tokihan pihvit on siellä kylmäkaapissa. Kyllä näin päällekkäin. Jos te mietitte, että menette syömään vaikka reissaatte, niin menette syömään lehtipihvin,
Niin meinaaks joku, että se on suoraan kaupan lihatiskiltä haettu? Kyllä ne sieltä pakkasesta ottaa ja lämmittää. Kerppeni, sä oot kysyppä sellaista, kun töissä siellä. Ei mun tarvitse kysyä mitään, kun mä menen siihen, esimerkiksi tänään hain kanavrappiin, niin mä näen, kun ne tekee siinä niitä hampurilaisia. Eli ne ottaa sen pihvin ja lämmittää siinä parilalla ja sitten ottaa sen leipähän on siinä kylmä, ei sitä lämmitetä. Eli se on vaan niin kuin ne leivät on valmiina ja pihvit on valmiita, kuten ne on kaikissa näissä hampurilaispaikoissa. Ei siinä mitään siinä muodossa eroa, mutta Mäkkärissä tapahtuu vaan nopeammin, kun siinä on eri henkilöiden tekemässä. Pekka Vesa, saako enää lihapiirakkaa nakin kanssa mistään kioskista? No Piltemasta tänään otin lihapiirakan 2 nakilla, mutta ei tästä hirveän pitkä aikaa, kun mä otin tuossa Kaukajärvellä ja mä tilasin sieltä lihapiirakan 2 nakilla. Ja muuten ihan ok, mutta kun tämä oli tämmöinen turkkilaisten tai vastaavien pitämä, en mä nyt kysynyt kansalaisuutta, vaan kuitenkin sanotaan, että sen tyylinen nakkikioski, niin ne teki sillä tavalla, että ne aukas sen lihapiirakan ja laittoi salaattia ihan älyttömästi. Et siitä tuli niinku hyvä, että sieltä erotti, että siellä, ei makkaralla se taisi muuten, lihapiirakka makkaralla olla. Niin hyvä, että sieltä erotti edes sen makkaran seasta, että se oli kyllä täysin väärin tehty. Eli lihapiirakka makkaraan ei tule kuin lihapiirakka ja makkara ja sitten mausteet perään. Ei mitään salaatteja sinne kuulu laittaa. Mutta tämmöinen versio oli. Tiiposet ei pidäkään leipää lämmittää, menee korpuksi. Näin se on. Joo, Kerppi, niin käyppä Mäkkärissä katsomassa. Ei mun tarvitse kysellä, kun mä oon monta kertaa tilannut sitä ja katsonut, kun ne tekee sen. Eli ei siitä tänäänkin vahdin kuin haukka, kun kanarappia tehtiin. Yksi oli semmoinen, mihin kiinnitin ehkä nyt huomiota, että työntekijällä ei ole kumihanskoja kädessä. Siihen mä kiinnitin. Mutta Piltemassa oli kumihanskat työntekijällä. Eli Mäkkärissä ei kyllä ollut, mikä mun mielestä oli sinänsä vähän erikoista. Timposet runnari viisas mies, vaikka ei näytä siltä. Joo. Mutta mitäs tuosta lihapiirakasta? Niin muuten, tästä tuli mieleen, kun mä oon kehunut Tuurin grilliä. Muistatte, kun kehuin. Niin mä otin tuossa Tuurin grillillä, otin myöskin lihapiirakan makkaralla. Niin Tuurin grillillä kävi niin, että se veti sen lihapiirakan parilassa. Ja Pekkakin varmaan tietää, jos lihapiirakan pistää parilaan, niin siitä tulee semmoinen ohut ja se kärsii kyllä maku ja ulkonäky rajusti siinä. Että semmoinen oli versio Tuurin grillille ja iso miinus siitä. Siellä ne ei osannut tehdä sitä lihapiirakkaa makkaralla. Ja sanotaanko näin, että kun silloin aikoinaan 80-luvulla meni esimerkiksi Tikkurilassa oli yksi hyvä paikka siellä lähellä sitä Helsingin pitäen kirkkoa, niin siinä kuitenkin Tikkurilan puolella niin oli yksi grilli, mistä mä hain aina, kun mä olin yöhommissa, niin kävin hakemaan lihapiirakan makkaralla, niin se oli vielä sitä aikaa, kun sitä lihapiirakkaa pidettiin höyryssä ja makkaraa. Niin kun se lihapiirakan ottaa siitä höyrystä, niin se on mehevä, ja sitten ottaa siitä toisesta ottaa makkaraa, ja se oli tosi mehevä, että se niin kuin suli suussa se lihapiirakka makkara. Katja, sä oot niin se hygienia. Timposet, jos liikaa lämmittää, ei ole hyvä lihapiirakka. Ei ole. Se pitäisi, vesihöyry on paras tuossa lihapiirakaksi, mutta siinäkin on se raja, että se pitää oikein tehdä, ettei se halkee. Katja, sä oot muistaa sen grillin, mäkin on niin vanha. niin. Joo, mutta niitä sä et muista niitä vanhoja Tikkurilan grillejä. Siellähän oli siis melkein joka risteyksessä oli Tikkurilas grilli, että se oli sitä hyvää grilliaikaa kyllä. Oli kioskeja ja oli grillejä kyllä entisaikaan.
se voi olla, että sitten kun Suomeen tuli tämä, mikähän ensimmäinen hampurilaispaikka Suomessa oli, niin se pilasi nämä grillikulttuurin kyllä. Sinilakki sanoi, että Helsingin asemalla sai möttösiä, isoja liiksi höyrystettyjä, pentuli tuli anottu yksi, kun käytiin Helsingissä junalla. Voi Sinilakki, kun tietäisit kuinka monta möttöstä mä oon ottanut makkaralla. Eli möttönen makkaralla tai 2 nakilla oli aikoinaan, se oli aina kun tuli Helsingissä käyty, niin se oli vakio. Ja muistan vielä sen paikan, missä enäähän siinä ei ole nakkaria samassa paikkaa, ainakaan viimeksi ollut, mutta se oli siinä määrätyspaikka ja siinä oli vieressä kengän kiillottaja, oli aika lähellä. Kyllä siitä on monet möttöset haettu. Möttönen oli kyllä, se oli iso kokoinen. Kerppiset vaakon grillille siellä saa höyrystettyä tehtyä. Mun mielestä se ei ole erikoinen grilli, se vaakon nakki, että se on vähän ylimainostettu. Mun mielestä Tampereella on parempiakin grillejä, mutta nämä on makuasioita tietysti. Ei ollut siihen aikaan Vantaan hotellia. Ei tainnut olla koko rakennusta silloin. Siitä on niin pitkä aika. En muista milloin Vantaan hotelli on rakennettu, mutta siihen aikaan kun minä siellä liikuin, niin siinä oli se Kalupso ja Pormestari ja Vankkuri oli ne Tikkurilla ravintolat. Ja sitten Hiekkaharjussa oli Sandels, oliko se Sandelsi vai joku semmoinen. Sinilakki sanoi, että ne liikset tehtiin siinä asematunnen ravintolassa ja olivat aina tuoreita. Emeli sanoi, että älkää puhua ruoasta, tulee vain lisää nälkää. No Emeli, syöt. Jumalauta, tulipas yläpeukkui, 20 yläpeukkua, kiitos katsojat, 21, mistäs näitä nyt lähti näin tulemaan, kun puhuttiin möttösistä, niin siellä kaikki vanhat jäärät muistaa nämä hyvät ruokailuajat. Tiimuset Nokian tepolilta saa vielä höyrymakkaraa. Joo, on noissa monissa huoltoasemilla on vielä se pyöreä juttu, missä on höyrymakkana, mutta mä en ole niitä ottanut timpuri sen takia, kun jotenkin vaan musta tuntuu, että ei päiväykset niissä kohtaa meikäläistä. Eli kun musta tuntuu aina, kun mä näen semmoisen pönikän, missä on niitä höyrymakkaroita, niin musta tuntuu aina, että ne on vanhoja valmiiksi. En tiedä, onko näin, mutta jotenkin semmoinen tunne tulee. 24 yläpeukkuu nyt. Mitäs Katja täällä nyt tapahtuu? Pystytkö sä ymmärtämään? Muistakaa liittyä myös jäseneksi, jos tämmöistä yläpeukutusta on, niin jäsenenä kärsit vielä enemmän. Järppilästä Emeli Cotton grilli auttaa. Vuono Hana sanoo, että kinkku kiusaa suunnassa ja terveisiä Möttöselle. Sinilläkin se on harmi, kun niitä alkuperäisiä möttösiä enää saa asemalta. Siellä on yksi grilli, joka myy möttösiä, mutta lämmittävät mikrossa ja se ei ole sama asia maun puolesta. Ei se ole, joo. Niin, eikö se ole Nokian kesoili tai ei kun Neste? Mikäs se muuten, eikö se ole Neste Nokialla siinä? Eihän se, onko se Tepo? Eikö se ole Neste se, mikä menee siinä K-kaupan vieressä? Tähän muuten liittyvä asia tulee kohta. Tuli hyvä, että otit esille tämän Kerppeni. Niin se taitaa olla Neste. Eihän sitä Tepoilia siinä enää ole, vaan mikä siinä pistettiin pois? Oliko se Kerppeni, että siinä on se Nokian Neste, eikä se oli toisella puolella se Tepoili. Mitenhän ne nyt menee sitten? Timprosat osuuspankin vieressä, Nokian Tepoili. Niin, se on siinä K-kaupan vieressä just. Mutta eikö se ole Neste? Vai kumpi se nyt on? Kärppöisen grilli Pori toiseksi paras. Joo, ne on makuasioita nämä. Samaa tavaraa ne myy kaikki grillit. Että se on vähän. Mutta jos Möttösessä oli se tosiaan se höyryssä tekeminen. Ja nythän jos olet Sinilakki katsonut, niin kaupoissa
löytyy semmoinen pieni lihapiirakka, mikä on möttönen, aseman möttönen 2 nakilla. Ja periaatteessa, jos mä olen ihan rehellinen, ei se välttämättä ole huono. Siinä on se tietty sama kosteus, mikä oli möttösessä. Ja toihan on toki mikrossa tai airfryerissa lämmitettävä. Airfryerissa on vähän hankalampi, mikrossa ehkä parempi, mutta siinä on Sinilakki sama, periaatteessa vähän samantyylinen se kosteus, mitä oli aikoinaan möttösessä. Eli ei se huono tuote ole, mutta ei toki ole sama. Techboil Nokia Pinsientie 1. Avoinna on tänäänkin. Tämän mukaan. Eli just tuon K-Supermarman löytiksen vieressä, se on se Techboil. Ja toi Neste oli tuolla toisella puolella, se oli tuossa. Nykyisin siinä on Subway ja Kotipizza Nokia. Mitä helvettiä? Joo. Joo, osuuspankki on Timpuritien toisella puolella, kyllä. Techboil Nokia, joo. Ei ole Neste, mutta mä en tiedä sitten, kun tuo Techboilihan on mennyt konkurssiin, tai siis silloin niitä rajoitteita, niin nehän ei ole toiminnassa. Että katsotaanpas, onko se no, kuinkahan se voi muuten olla toiminnassa, jos on Techboil? Mä oon käynyt tuossa joskus kyllä syömässä, mutta lounaan. Eikä siitä jäänyt ainakaan valittamista. Mutta kuinka Nokian Techboil voi edelleen toimia? Eikö tuolla Techboililla ole jotain sanktioita tuossa polttonesteen myynti? Kyseessä taitaa olla väärinkäsitys, sillä sellaista yritystä Nokian Techboil. tarkoitat varmasti Techboil-huoltoasemaa. Venäläisomisteinen Techboil, jonka omistaa Lukoil, pystyy edelleen toimimaan Suomessa, koska EU:n asettamat pakotteet ja sanktiot on suunnattu tarkasti valikoiduille venäläisille suuryrityksille, pankeille ja oligarkeille. Raakaöljyn tuontia Venäjältä on rajoitettu, mutta Techboil hankkii myymänsä polttoaineet muualta kuin Venäjältä, esimerkiksi Nesteeltä, joten itse huoltamoliiketoiminta tai polttonesteiden myynti Suomessa ei ole laitonta. Monet kuluttajat ja yritykset ovat kuitenkin vapaaehtoisesti boikotoineet ketjua sen taustojen vuoksi. Aika paljon näitä Techboil kylmäasemia kuitenkin on tyhjillä, etteikö siellä sitten polttoainenesteet liiku? Silmäsi eivät valehtele. Techboil sulkee kaikki 243 kylmäasemaansa. Asemien toiminta ajetaan alas sitä mukaan, kun polttoainesäiliöt tyhjenevät. Taustalla ovat emoyhtiö Lukoiliin kohdistuvat pakotteet, joiden vuoksi ketju ei enää pysty toimimaan Suomessa entiseen tapaan. Itsenäisten kauppiaiden pyörittämät huoltoasemat, kuten Nokian keskustan Techboil, voivat vielä jatkaa toimintaansa, mutta automaattiasemat poistuvat käytöstä kokonaan. Joo, eli sinne saa Nesteeltä sen polttoaineen sinne, okei. Mutta mä just tänään mietin, kun mä ajelin tuossa, niin oli toi kylmä Techboil tuolla, mikä oli tyhjänä ja lopetettu. Niin mä mietin, kun on näitä kylmäasemia Techboilit, Suomessa 243 ajetaan alas, niin kuka putsaa ne maa-alueet? Ei taida kyllä Techboilit löytyy sinne fyrkkaa putsata nuo maa-alueet, koska aina kun on tuommoinen kylmä asema, niin se maa-alue pitää sen jälkeen puhdistaa, jos siihen tulee jotain muuta. Niin tuosta ei ole julkisuudessa puhuttu mitään, että kuka nämä 243 Techboilin kylmäaseman maa-alueet sitten puhdistaa.
Timpuri meni, että ryssiä ärsytetään sotimaan. No eikö ne osaa sotia ilman ärsyttämistäkin, Timpuri? Kerppeni nostaa käden virheen merkiksi. Mutta joo. Mutta mä oon vähän samaa mieltä, että tuossa esimerkiksi Alexander Stubbin kommentit joskus on vähän semmoisia, että mä joskus mietin, että olisi nyt vähän hiljaa tuo Alexander Stubbin. Turha ärsyttäminen on turhaa, koska sitten kun tuo sota kuitenkin joskus loppuu, ei mikään sotakaan ikuisesti jatku, niin kyllähän Suomella on tärkeät kauppasuhteet Venäjälle. Suomen kansa voi hyötyä siitä hyvinkin paljon, vaikka tällä hetkellä se on tietysti aika hankalaa, mutta kuitenkin. Eli ei pidä täysin polttaa siltoja, mä oon sitä mieltä. Enkä ole mikään Venäjä myönteinen, mä olen lähinnä Suomi myönteinen, mutta Suomen kansalle kuitenkin, niin jos mietitte, että me ollaan vain tämän EU-varassa ja EU vie meitä metsät ja vedet ja kaiken, niin on se hyvä, että Suomella on jonnekin muuallekin mahdollisuus käydä kauppaa kuin EUn kanssa. Se on mun mielipide. Eli se voi olla Suomen kansalle hyväksikin, että saisi jonkunnäköiset kauppasuhteet jossain kohti. Tällä hetkellä se ei toki ole mahdollista, mutta pitäisi ajatella vähän niin kuin pitemmälle sitä asiaa. Suomihan elää metsästä, on elänyt ja niin edespäin, ja tietysti jalometalleista muuta, mutta kaupankäynti pelkästään EU-maiden kanssa ei välttämättä ole paras vaihtoehto. Katsojat ei varmasti löydy, ei ryssät niitä tule putsaamaan. Niin, mutta toisaalta Katja, eihän ne ole kaikki ryssiä ollut, jotka on pitänyt noita kylmäasemia. Että siellä on suomalaisia yrittäjiä myöskin taustalla. Eli Jos puhutaan Teppoil huoltoasemista, missä on tullut käytyä, niin en mä ole kyllä yhtään ryssäomistajaa siellä nähnyt. Että kyllä omistajat ja henkilökunta on ollut pääosin kyllä suomalaisia. Eli siinä mielessä Katja. Timpuri, että miksi ärsyttää hulluja, voidaan olla väleissä. Joo, mutta Timpuri ei saa liikaa suomettua, että muistahan sekin. Ei sekään eduksi ole. Kerppeli sanoo, että toivottavasti kun sota loppuu, Suomen ja Kiinan rajalla on kaikki hyvin ja elo jatkuu sopuisasti. Otto sanoi, että toivottavasti joku ketju ostaisi Teppoil huoltoonsa Suomesta Gulfi tai SEO. Gulfi ei taida enää kyllä tulla takaisin Suomeen. Gulfi taitaa myydä vielä venepensaa, oliko näin, veneille. Mutta ei se taida muuten tulla kyllä. Miettikää, joskus meillä oli Kesoilkin aikoina. Katja, sä oot niin suomalaisia yrittäjiä, millä nyt homma kuusi, joo. Niin. Kesoili oli kyllä kova. Sieltä tuli haettua joskus jotain tavaraa. Ja Hiekkaharjussa, kun oli se, tai siis Simon kallion lähellä, ei kun ton Alahakaksi sitä kutsuttiin siinä, niin siinä se UFO-huoltoasema, niin se taisi olla Kesoili. Näin mä jotenkin muistaisin. En tiedä, mistä polttonesteet tuli Kesoilille, mutta onko Katja tämmöistä tietoa, kun puhutaan näitä huoltoasemista, meillähän on täällä näitä Nestettä ja sitten meillä on ST1 ja sitten on tietysti Teppoilia ja ABC-huoltoasemaa, mutta mistä tulee bensa Kärkkäiselle? Mistä tulee Kärkkäiselle ja sitten mistä tulee Keskisen kyläkaupalle? Tuleeko niihinkin Nesteeltä vai mistä ne tulee? Eli nythän tänään kun mä ajelin tuossa, niin onko Timpuri, ootko tietoinen muuten, että Pirkkalaan tulee Kärkkäinen? Eli Kärkkäisen toi tolppa oli jo pystyssä tuossa moottoritietä, kun ajaa niin Kärkkäisen tolppa oli pystyssä. Ei tullut katsottua kyllä bensan hintaa, mutta oliko sitä vielä siinä, en tiedä. Ohimennen huomasin vain, että siellä Kärkkäisen tolppa näkyy tien vieressä.
Otto sanoi, että on niitä yksittäisiä golf-asemia, esimerkiksi Haukiputtala, kun menee Oulusta. Mutta onko se veneille tarkoitettu vai ihan yleinen huoltoasema? Että noissa, missä on satamia ja tommosia, niin onko Haukiputala satama? En tiedä. En osaa kyllä Haukiputalasta sanoa yhtään mitään. Mutta meillä on täällä yksi arvostettu katsoja, joka on niin sanotusti asiantuntija. Golf-asema on. Kuinka monta golf-asemaa toimii Suomessa, jotka autoille antaa bensiiniä? Suomessa toimii 11 autoille tarkoitettua golf-maahuoltoasemaa virallisen sivuston mukaan. Missä päin nämä sijaitsevat? Golf-maahuoltoasemat sijaitsevat eri puolilla Suomea Aavasaksalta Hämeenlinnaan. Asemia löytyy Aavasaksan lisäksi Hammaslahdesta, Honkavaara, Hämeenlinnasta, Kalajoelta, Kokemäeltä Kauvatsa, Oulun Kellosta, Mikkeliin kuuluvasta Korpikoskelta, Maskusta, Mynämäen Mietoisista, Uudestakaupungista sekä Asikkalan Vesivehmaalta. No löytyykö Haukiputaalta? Kyllä löytyy aivan Haukiputaan naapurista, sillä Oulun Kellossa Nikintie 2 Se ei ole Haukiputalla, se on Oulun Kello. sen yhteydessä oleva polttoaineautomaatti. Aiemmin Haukiputaaseen kuulunut kello sijaitsee aivan nykyisen Haukiputaan taajaman eteläpuolella. No kuinka paljon näitä golf-asemia on sitten pelkästään veneitä varten? Suomessa toimii 3 pelkästään veneille tarkoitettua golfmeriasemaa. Nämä veneasemat sijaitsevat Helsingin Kulosaaressa, Porvoon Emäsalossa sekä Lahden Kipparinkujalla. No onko veneille tämmöisiä järviasemia golfmerkkisiä? Kyllä löytyy. Lahden Kipparinkujalla sijaitseva asema on nimenomaan järviasema, sillä se palvelee veneilijöitä Vesijärven rannalla Niemen satamassa. 2 muuta golf-veneasemaa sijaitsevat merenrannalla Helsingissä ja Porvoossa. Joo, eli niitä on 6 kappaletta, 3 merellä ja 3 järvellä. Ja golfeja oli sitten 11 kappaletta, oli niin kuin tien, ja toi Haukiputa on niin kuin kello. No joo. Ei Särkänniemessä ole enää huoltoasemaa. Ai veneille. En tiedä. Siinä on se silta rakennettu ja muuta, niin onko se tila mennyt? Onko Särkänniemessä veneille tankkauspaikkaa? Särkänniemen välittömässä läheisyydessä Mustalahden satamassa on veneiden polttoainetankkausta varten automaattipiste. Satama sijaitsee aivan elämyspuiston vieressä. Mikä yritys ylläpitää tankkausta? Mustalahden sataman veneiden polttoainejakelusta ja automaatista vastaa Craftpoint Oy. Se on Craftpoint Oy, ei ole Gulfi. Craftpoint, okei. Sitä mietin, että en ole kyllä Tepolin merkkejä siinä nähnyt, että se varmaan on näin. Mutta en mä toki ole sinne tankannut venettä, kun mietin vaan, kunhan mä siinä liikkunut, niin en ole ainakaan missään, tai Gulfin merkkiä nähnyt. Craftpoint on se paikka, joo. Joo, golfi oli aikoinaan kyllä kanssa aika yleinenkin Suomessa ja selli oli aika yleinen. Kai sellejäkin vielä on, mutta Ylöjärven sellikin on nykyisin ST1. Tuli selväksi, että kallisten löpöä vene satamis. Varmaan joo, kyllä. Kyllä.
Hei, muistakaapa yläpeukku, 25 yläpeukkua, niin koitetaan saada tämmöisen sunnuntai-lähetyksen ennätys tässä. Että 30 yläpeukkua olisi aika kova kyllä tälle lähetykselle. Nyt saat tuhlata yläpeukkuja, jos on tahto. Katja, saat sellit muutettu ST1, kyllä. Kyllä. Mä mietin just noin vanhoja, Kesoili oli se vanha viholtoasema 1, on niitä muitakin, mutta ei tule äkkipäätä. Esso, Veijo Esso oli aikoina. Turhapurassakin oli Veijo Esso. Kesoili Esso ja Selli oli tietysti. Union. Timprosat Helmi-Simpukka taitaa olla enää Parkanos Ylöjärvellä ja Iissä. Joo, voi olla. En kyllä tiedä, miten Helmi-Simpukokken kohtalo on. Se on just kun ne muuttunut nyt, ei tästä pitkä aika, kun ne oli vielä toiminnassa, oli noita sellejä, nyt ne on ST1, mutta eikö tuossa ole niin Parkanossa sanoikin, joo, siinä mä oon käynytkin syömässä, joo. Katja, sä oot harmi, kun noi vanhat lähtee. Niin, en tiedä. Kyllähän ne monesti oli aika ahtaita ja kalliita paikkoja ja muuta, mutta en mä tiedä esimerkiksi tuossa Ylöjärvellä, niin vaikuttiko se mitään, vaikka se nimi vaihtoi Sellistä ST1, niin vaikuttiko siinä mitään? Otto, sä oot Helmi-Simpukka vielä olemassa, ST1 Helmi-Simpukka. Katsotaan Timpuri. Niin Finnoil oli, joo, kyllä. Finnoil. Kuinka monta ruokapaikkaa Helmi-Simpukka on Suomessa ST1? ST1 ASEMILLA, eli Aste ykkösillä, on 114 Helmi-Simpukka ravintolaa. Eli Timpuri 114 Helmi-Simpukka ravintolaa Suomessa, eli ei ne ihan loppu vielä. 114 Helmi-Simpukkaa, ja kyllä varmaan on niitä tuo, kun kiertelee, mutta se on vähän miten ne osuu reitille. Suomi on iso maa, Timpuri, että se riippuu missä ajaa, että tuolla no sellehän oli Itä-Suomessa kanssa aika paljon ja tietysti Pohjanmaalla ja Pohjois-Suomessa. Otto sanoi, että Essot saisi tulla takaisin, se oli itsenäinen huoltoasemaketju. Kerpelä Toijala lukee vielä ainakin Helmi-Simpukka. On niitä 114, on niitä aika paljon vielä. Et kyllä meillä aika paljon eri huoltoasemaketjuja on ollut. Nythän se on pelkkää APC:tä enää ja nestettä melkein. Emeli sanoi, että Esso oli hyvä ja halpa, nykyasemat kalliita. Ei se Emeli noinkaan kyllä mene. Kyllä ne oli aina kalliita. Kesolitakin kävi tankkaamassa, niin kyllä se mopon bensakin oli kallista. Ja siihen aikaan se mopon bensa Emeli pumpattiin tälleen, kun käytiin ei tarvinnut Emeli kuntosali, kävi mopon tankkaamassa, niin pumpattiin mopon bensa erikseen. Niitä on vielä jossain niitä mopon pumppauspaikkoja, mutta aika vähän on. Mutta jossain niitä vielä näkee, tuolla kun liikkuu noissa pikkupaikkakunnilla. Mä en tiedä sitten, miten nykyajan mopoista on, kun rupeako nekin olemaan dieseleitä kaikki vai mitä ne on. Vai käykö ne ihan auton pensalla?
En tiedä, en kyllä tiedä. Ei ole näistä mopoista enää mitään kuvia. Ennen oli selkeästi mopon pensalla. Timbrokin muistaa Runnari 99 pensan ja Volvolle Ruotsin kirvet aina. Niin suomalaista meni töihin Ruotsiin ja ne osti Volvoja ja tuli sitten prassailemaan kylille. Kyllä. Kerppinen sanoo, että 3-kertainen hinta jääneistopullossa normijuttu. Pekka sanoo, että saako huoltoasemilta ostaa alkoholillista olutta? Kyllähän niistä saa ja niissähän voi sitä juodakin. Että. Ihan noissa APC:lläkin pystyt kännin Pekka vetäseen, että siihen vaan pöytään istuu ja käyt hakemaan juomista. Ja sama on näissä muissakin. Mikäs timpuris oli tuossa, kun mennään Sorvan kylään, niin siinä on se huoltoasema, niin siellähän sai kanssa vetästä känniä, jos halu. Siinäkin on joskus olen käynyt syömässä, mutta mikäs huoltoaseman merkki se oli siinä Nokialta mennään Sorvan kylään, niin siinä risteyksessä. Mikä mahtoi olla, en kyllä muista. Skepeli sanoi, että 2-tahtipensa piti pumpata. Itsellä oli Honda Monkki ja kulki 95. Okei. Otto sanoi, että BB voisi ostaa Tepolit. Selli. Niin, onko se nyt ST1 sitten sekin? Kerppeni sanoi, että joka paikassa sitä saa kirkossakin myydä. No kirkossahan on saanut ilmasta viinaa iät ja ajat. Tai ei viinaa, mutta ilmasta viiniä Kerppinen. Kirkossa on saanut iät ja ajat. Eli tässä niin kun ihmettelee tätä porukkaa, niin kun ne jonottaa tuonne kauppaan, sunnuntaina, että kauppa aukeaa, että saa niin kaljaa ostaa, niin eikö kannattaisi käydä kirkon kautta ja hakea öylättiin ja olisi viiniä höräyttää siellä, niin lähtisi pahimmat olotilat. Siinä olisi leipä ja juomat samassa paketissa ja ilmasta. Eli kirkkohan meitä juottanut ilmaiseksi vuosikymmenet, jos ei sadatkin. Mutta kysytäänpä tekoille, missä se öylätti tehdään? Ei ole tullut selväksi, kuka toimittaa Kärkkäläisen polttoaine. Mä epäilen, että Nesteeltä ne ostaa. Missä kirkoissa valmistet tai käytävä öylätti tehdään? Myytävä. No sielua vastaan. Suomessa ehtoollisleipiä eli öylättejä ei valmisteta yksittäin. No en mä ajatellut, että kirkoissa yksittäin valmistaa, vaan niin kysyin nimenomaan, missä niitä valmistetaan. Suomessa öylättejä valmistaa Helsingin Diakonissalaitos ÖHÄNI, joka on toiminut niiden ainoana kotimaisena valmistajana jo vuodesta 1925 lähtien. Onko siis Helsingin Diakonissalaitoksella leipomo? Kyllä on. Helsingin Diakonissalaitoksella toimii oma pieni ehtoollisleipäleipomo Helsingin Kalliossa, Alppikadun korttelissa. Siellä on valmistettu öylättejä käsityönä jo vuodesta 1926 lähtien. No mitäs jauhoja noissa käytetään? Onko se vehnäleipä, ruisleipä, ohraleipä vai kauraleipä? Perinteiset öylätit leivotaan pelkästä vehnäjauhosta ja vedestä, ilman suolaa tai hiivaa. Nykyään leipomo valmistaa myös gluteenittomia ehtoollisleipiä, joissa käytetään gluteenitonta vehnätärkkelystä. Eli siis luontaisesti gluteenittomia öylättejä ei saa? Diakonissalaitoksen gluteenittomat öylätit leivotaan puhdistetusta vehnätärkkelyksestä, joten ne eivät ole luontaisesti gluteenittomia, kuten esimerkiksi maissi- tai riisipohjaiset leivät. Eli vehnäallergiselle mahdoton tehtävä saada edes öylättiä.
Vehnäallergiselle perinteinen tai tavallinen gluteeniton öylätti ei sovi, sillä molemmat sisältävät vehnää. Seurakunnilla on kuitenkin usein tarjolla täysin vehnättömiä vaihtoehtoja, esimerkiksi riisi- tai maissipohjaisia, joita voi pyytää papilta tai vahtimestarilta etukäteen. Uskotteko tätä itsekään, että nyt vahtimestari pyydät gluteenitonta öylättiin, niin mitähän se tuo pöytään? Joo. Mistä kärkkäiselle tulee polttoneste? Kärkkäinen ostaa polttoaineensa vapailta tukkumarkkinoilta ja itsenäisiltä maahantuojilta. Yhtiöllä ei ole omaa jalostamoa, joten se kilpailuttaa kylmäasemillaan Kärkkäinen Express myytävät polttoaineet suoraan suurilta jakelijoilta. Ja kysymys kuuluu edelleen, eli mistä se polttoaine tulee? Polttoaine toimitetaan pääosin suomalaisilta tukkureilta ja tuontiterminaaleista, jotka tuovat jalostettua. Mä haluan nyt tietää nimeät muutaman tuojan, mistä ne tulee. Suomessa vapaita tukkumarkkinoita pyörittävät ja polttoainetta maahan tuovat muun muassa ST1, jolla on oma jalostamo Ruotsissa, Neste sekä North European Oil Trade, NEOT. Kärkkäinen ostaa eränsä näiltä tai muilta vastaavilta suurilta tukkujakelijoita markkinahinnan mukaan. No mites Vesa Keskisen kyläkauppa, toimiko se samalla tavalla? Kyllä, toimii käytännössä samalla tavalla. Tuurin kyläkaupalla on oma, itsenäinen kyläkaupan bensa-asema ilman ison ketjun, kuten ABC tai Neste, tunnuksia. Keskinen ostaa polttoaineensa vapailta tukkumarkkinoilta ja pystyy siksi määrittämään hintansa täysin itsenäisesti. No niin, tässähän ne tuli selväksi. Keskinen ja Kärkkäinen ostaa vapailta markkinoilta ja sen takia se on sitten halvempaa tämä bensa. Hyvä näin, hyvä näin. Eli tässä tuli nyt semmoista tietoa, mitä en itsekään tiedä. Mä ajattelin, että ne Nesteeltä olisi. Timpuri eipä ostanut Nesteeltä. Tietysti osa voi ostaa Nesteeltä, mutta tukkumarkkinoilta ja varmaan hinta ratkaisee näissä. Niin järkevää hommaa, niin kyllä vaan varmaan myyjille on järkevää ja miksei ostajillekin. Mutta se vaan kertoo, miten ahneita näitä isot toimijat meillä on niin kuin Neste. Kaikki hyöty on pääsee. Ei kaikki hyödy. Neste ei hyödy eikä ABC-ketju. Tai voihan nekin tietysti ostaa Kärkkäiseltä, mutta en mä usko, että ne niin tekee. Hei, mikäs jalkapallopeli tänään tulee 8:00? Vai oliko se vasta 9:00? Paha juttu. Brasilia, Norja 11 alkaa, joo. Vähän myöhään taas, mutta Portugali on Espanja huomenna, se on kova peli. Tai no kaikkihan nämä on kovia peliä, ei siinä sen kummempaa. Tässä muuten kun katsoo, niin Kanada, Marokko kakkonen, Paraguay, Ranska kakkonen. Olisiko Brasilia, Norjakin kakkonen? Katja, mitäs mieltä on? Timpuri, sä mietipä paljon ne työllistää porukka. Niin, varmaan tuohon Pirkkalaan, kun tulee Kärkkäinen, se on iso työllistävä vaikutus kyllä. Ja onhan toi Kärkkäinen aika iso. Kerppelin mielessä pitäisi laittaa keltaista päälle illalla. Jos on Kerppini oikein jännä peli, niin mähän kusee housuun, niin eikö siinä tule keltaista nyt päälle sitten? Onko se tarpeeksi keltaista? Pidätellään vähän pitempään, niin on keltaista.
Joo. Mutta olisi se hienoa, jos Norja voittaisi kyllä, kieltämättä. Vaikka mulla on tuossa World Fantasyssä mulla on Brasilian pelaaja, mutta olisi se hienoa kyllä. Mutta joo, mä rumpa ja sampa, joo. Kyllä mä uskon, että Norja voi tuossa pärjätä. Että mä en nyt vielä lähtisi rumpua ostamaan, mutta katsotaan, ei kellasta kenellekään. Tiepuri on nähtävä boksimasia ja nähnyt yhtään Norjassa. Kyllä noissa huvipuistoissa varmaan löytyy. Voi olla, en tiedä tuossa. Mutta mä taidan lähteä tästä suihkuun ja muuta. Täytyy tää pääkin vähän ajennettaa. Vähän päässyt pitkäksi tässä ja muuta ja parta pois. Mutta palataan taas asiaan ja en tiedä tuleeko aamulla lähetys. Voi olla. Katsotaan nyt. Riippuu vähän miten pelit menee. Voi olla aamulla Ronaldon maali ja odotuslive, mutta en tiedä onko. Mutta joo, kiitos kaikille ja hyvällä fiiliksellä mukavaa päivää ja tällä mennään.